Tervetuloa seuraavan videon pariin. Ensinnäkin iso kiitos kaikille, jotka olette jaksanut katsoa näitä mun videoita ja varsinkin niille, jotka on tilannut tämän mun kanavan. Se on pieni juttu teille, mutta iso juttu mulle. Tässä seuraavan videon aiheena on Lowransen Active Targetin Scout Mode. Mä tilasin Caremarker kiinnikekaupasta telineet uudet, että mä saan fiksusti sen Scout Moden mun veneeseen. Laitoin sen siihen ja tää oli eka kerta, kun mä lähdin testaa sitä. Mä päätin, että mä otan kaikki kuvauskaluston mukaan. Yllättäen Insta360 X2 kamera jäi kotiin. Mulla oli vaan GoPro ja sitten ainoastaan mun pytyssä oli muistikortti, mihin mä tallensin suoraan raakadataa. Tulee sitten mitä tulee, niin mä päätin, että mä teen siitä video. En kikkailu mitään. Toi Active Target on aika plug and play -laite. Siihen ei tarvi muuta kuin virtapiuha kiinni, eternetti ja eternetti tohon näyttöön ja sitten se anturi tietenkin. Ja nyt sitten lähdetään katsoa, minkä näköiset ne mun telineet on ja mitä siellä vesillä tapahtuu. Ja sen jälkeen mä näytän vähän ja kerron, että mitä toi on, mitä tuossa kuvassa sitten tapahtuu, kun se tulee monelle varmasti aika uutena. En ole nähnyt monenkaan käyttävän tuota Scout Modea vielä. Niin lähdetään tsekkaamaan. Siinä olisi nyt viimeinen Caremarker kiinnikekaupasta tullut tilaus meikäläiselle. Siinä on toisenlainen putkivaihtoehto. Ei tarvitse poraa läpi pultteja. Helppo kiinnittää, nopea avata ja vaihtaa toiseen veneeseen, jos haluaa. Sitten niille alaosat, mihin saa ne Active Target -anturit kiinni. Ja sitten halusin yhden tämmösen. Mä saan nyt noit vähän modattua, noit mun molempia telineitä, niin tän saa helposti putkeen kiinni. Siinä on myös se, että kun se on tämmöisellä siinä putkessa, niin se on oikeasti niin kuin samassa linjassa sen putken kanssa, jolloin se veden vastus myös pienenee, kun sä kääntelet. Versus se, että se on siellä kauempana, niin sittenhän se kääntyy silleen isommassa keilassa ja näin. Mut lähdetään katselemaan, kuinka nämä nyt laitetaan tohon ja sitten koitetaan saada vesiltä vähän matskua. Nyt katsotaan sitten ensimmäisenä, että mitä tuossa äsken tapahtui. Kuva on vähän sekava. Tässä on tosiaan, siinä on metristä 2 metriin vettä. Sen takia mä otin ton Scout Moden käyttöön, koska se näyttää niin sanotussa lintuperspektiivissä. Tää oli muistaakseni 25 metriä puoleensa ja 25 metriä eteenpäin, mitä tää näkymä nyt näyttää. Siinä on tosiaan Kala tuossa keskellä ruutuu. Meikäläisen vene on täällä ja anturi ampuu tästä tietysti sen kaikuluotain kuvan. Lähdetään tsekkaamaan. Tässä nyt on pakko sen verran sanoa, että tämä pirusti häiritsevä signaali. Mä en tiennyt, mistä tämä johtuu. Ja nyt mä kävin seuraavan reissun. Mä otin mun LSS3Dn. Eli vanhan 3D-boksin pois päältä, niin nämä säteet hävis. Mä vähän ihmettelin, että mistä se tulee, mutta nyt sekin selvis. Ne ottaa, niissä on jotain samaa taajuutta, niin ne otti vähän häiriöä.
Eli nytten vene on täällä. Siellä lähti äsken mun heitto. Eli siinä näkyy, kun jiki putoo veteen. Kala on tossa. Se on muistaakseni 22-senttinen river routsi. Sieltä näkyy, kun se tippuu. Mä lähden kelaamaan. Tossa ekana on vaalea, pienempi piste. Se on mun iso tynnyrileikari. Ja sen jälkeen on se river routsi. Ja kala on tossa. Mä kelaan tossa hiljaksi, koska mä näen sen, että se kala on aika lähellä pohjaa. Se varjo on niin kiinni siinä kalassa, niin se on matalassa. Kala ei reagoinut mitään, niin mä kelaan nopeasti. Siinä näkyy kaikki noi kuplat, kun mä kelaan sen river routsin tonne noin. Nyt mulla on se ylhäällä ja mä lähden heittää uudelleen. Kohta näette noin. Sinne tippu uistin. Pum. Siinä menee joku pikkunen lahnakin. Eli tuolta lähti heitto, pam. Se uistin osuu veteen. Nyt mä kelaan, siinä näkyy taas hyvin se tynnyrileikari ja sitten se sädi. Tässä mä pysäytän hetkeksi noin. Mä tiesin, että kun tää kala on tosiaan tuolla pohjassa, niin mä tiputan ton uistimen alas ja alan siitä pikkuhiljaa kelaamaan sitä lähemmäs venettä, niin se uistin nostattaa pikkusen, se ei raaha kuitenkaan pohjaa, niin se tulee lähelle tota kalan naamaa, koska odotetusti se ei täällä reagoinut, niin se naama on tonne päin. Siitä mä kelaan, ja nyt on kohdalla ja noin. Siinä se sitten löi kiinni. Semmonen. Sitten mä otin tähän näin toisen kaappauksen. Sinne oli kolme vissiin tallentunut sinne mun muistikorttiin. Taisin kolme kalaa löytää. Siinä on hauki. Katsotaan tästä vähän nytte. Te näette täältä tätä välkehdintää, niin tosiaan siinä oli se metristä kahteen, niin se on se veden pinta, kun siinä väreilee. Siellä on joku kuha, varmaan pienempi lahna, pari pikkukalaa. Siinä on se hauki, mä ajan sen tuohon suoraan niin kuin keilaan, niin mun on helpompi heittää. Kelataan vähän. Siinä mä heitin hemmetisti ohi, kelaan nopeasti sen pois. Haen sen uudelleen siihen suunnilleen keilaa. Sitten lähtee mun heitto ja se tippuu tuolla. Sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Se tulee todella lähellä, se uistin kalaa. Siinä on se joku pieni kuha. Se on ihan just kohdalla. Noi. Kala pelästyy, lähtee uimaan. Mun uistin tulee tuolla. Kala on tossa. Tässä näkee hyvin sen, että kun kala tulee suoraan anturia kohden, sama kuin se menee poispäin suoraan anturista, niin silloinhan se kaikuluotain ei näe tai se signaali kuin sen pyrstön ja pään. Niin tässä näkee just hyvin, kun siinä on kirkkaampana, ootas mä kelaan tauottakaas, noin, siinä näkyy hyvin, siinä pää palaa kirkkaana ja sit se pyrstö, samoin mun tynnyrileikari ja mun uistin tossa. Mä yritän kelaa siihen eteen, kala kääntyy, mutta ei ota uistimeen. Se menee menojaan, sit mä kelailen oman. Tässä näkyy tää näin, niin mulla on keulis päällä, se motorkaide tekee pintaan väreilyä, totta kai kun se koko ajan tekee duunia, oli aikamoinen tuuli tossa vaiheessa, niin se näkyy tässä se pintaväreily ja sen varjo. Noin, se kala lähti omia menojaan. Tässä on nyt muistaakseni se sama kala, minkä mä sain ottamaan, niin hengailee siinä. Tässä oli aika hyvä, kun mä kaivelin niitä videoita, niin näette, tuolta tulee pikkukala, tai pikku ja pikkukala, mutta se on lahna. Kattokaas, kun se kohtaa ton haue. Mä kääntelen anturilla, sen takia toi meni. Nyt se näki sen ja lähti menee. Kauheet vauhtii karkuun. Hyvin näkyy tuolla kauempana se varjo, kun ensin se on niin kuin lähempänä sitä kalaa, sitten se pelästyy, tjum, lähtee, nousee ihan pintoihin. Hauki on vielä siellä alhaalla ja toi menee ihan pinnassa. Näkee siitä, että varjo on tuolla asti ja kala on tuolla asti. Siellä se huitelee karkuun ja toi jättiläinen möllöttelee mennä omia menojaan. Sinne se menee ja mä näköjään heitinkin siinä jossain välissä sitä aikaisemmin. Joo, koska mulla on tuolla sädi, mä kelaan sen pois, kun hauki meni. Semmonen! Lovransen Active Target ja Scout Mode.
Kannattaa ihmeessä, ne jotka on hommannut ton Active Targetin, niin kokeilkaa tota Scout Modea. Se on aika huikea vehje, varsinkin just matalaan veteen. Niin kannattaa ehdottomasti testata. Mä näytän tuossa vielä vähän, miten mulla on ne tarkemmin siinä mun Joneskalastuksen anturitelineessä, miten ne palikat on siellä, mikä mä tilasin Care Marker kiinnikekaupasta, niin miten ne on mulla siellä alhaalla. Ja se, missä on monella ollut ongelmia, niin monella on toi Scout Moden, niin kuin no ei tässä oikein näe, mutta se on käännetty liian alas. Et sen verran mä tiesin, että kun on matalaa, niin mä laitoin sen ihan suoraan vaakaan. Ja siinä vaiheessa mä näin todella hienosti, kun ne uistimet putos tänne ja ne välkähdykset. Ne näkyy tässäkin todella hyvin, mutta ne näkyy vielä paremmin. Mutta se hukkas osan tästä ihan veneen keulasta, koska se on vaakatasossa. Mä käänsin sitä aivan aavistuksen alaspäin, niin sit näkyy koko vesikerros kauttaaltaan. Se vakiotelineessä monella se on liian jyrkkää näin, jolloin se näyttää alas ja jonkun matkaa, mutta se ei näytä niin kuin matalassa pintaa. Ei muuta kuin testaamaan ja kikkailemaan ja kireitä siimoja kaikille. Kattokaa loppuun, siinä mä näytän vielä vähän, miten mulla on noi telineet. Jees, se on moro! Jaahas, katsotaan sitten, kuinka nämä telineet on tässä mun, tai anturit on tässä mun veneessä. Eli anturitelineenä edelleenkin Roken 360 anturiteline osoittimella ja kaiken näköisillä säädöillä. Tää ei ole mennyt mistään löysäksi, vaikka on ollut niin kuin todella kovassa koeajossa koko vuoden. Ja sitten ne alakertaan. Täällä on mun Active Target anturit. Niitä on nyt kaksi ja niitä oli kaksi viimeksi, kun kävin koeajamassa ekaa kertaa tämän Scout Moden. Nyt tämä Scoutti on tässä tosiaan tällä Care Marker kiinnikekaupan tällä tämmöisellä mallilla. Eli tulee läpi tai niin kuin neljällä pultilla kiinni. Ei tarvi porailla mitään putkea. Mulla on ollut ihan alun perin tässä semmoisella niillä ihan ensimmäisillä kiinnikekaupan telineillä. Se on ollut täällä alhaalla. Ensin oli tosiaan tässä se Lovikan vakio, mutta se tulee aavistuksen ulos ja on vähän vinossa, niin mä halusin ne suoraan, niin sen takia päädyin näihin telineisiin tai näihin kiinnikkeisiin. Sitten alapuolella on nyt ihan samanlainen, mutta sen mä oon kääntänyt toisinpäin. Tätä tarvii vähän kustomoida. Roke saa ottaa tästä alapätkästä pikkusen pois, niin tää turha kalikka jää täältä ja katsotaan, tarviiko mun nostaa näitä nyt kun pääsen testailemaan, niin että ne olisi mahdollisimman lähellä kölilinjaa eikä turhan alhaalla. Tää vähän mietityttää vieläkin, että onko tää vähän liian alhaalla vieläkin, mutta lähdetään kokeilemaan niitä myös. Ne on tosiaan kaksiosainen, tämä mikä laitetaan putkeen kiinni neljällä pultilla kiinni ja säädöt on vimpan päälle siinä. Siellä, katsotaan, mulla on otsalamppu, joo, siellä näkyy nupikka, mistä saa säädettyä. Ja siihen menee ihan suoraan nämä anturin mukana tulevat kiristyssysteemit. Se, kun mä kuvasin ton videon, niin mulla oli tässä tää alapuolen Active Targetti, mikä näyttää eteenpäin. Eli tämmönen tuloste kiinnike. Ei tarvi poraa reikiä. Tää on letkuklemmarilla, laitetaan vaan putkeen kiinni. Mutta tää tulee tämän verran alemmas. Niin nyt mä halusin koittaa virittää tämmösen tähän. Ja se mahtuu hyvin olemaan tossa ja se on suorassa. Niin katsotaan, että saadaanko se vähän ylemmäs. Nyt kun katsotaan tästä Scout-asentoa, niin tää on mulla aavistuksen alaviistoa. Mä lähdin vesille, mä tiesin, että vesi on metristä 2 metriin. Mä sääsin tän ihan vaakasuoraan. Kun mä heitin, niin kaikki jikin loiskahdukset, kaikki näkyi todella hyvin. Mutta sitten se hukkas veneen keulasta jonkun 5 metrin alueen, eli se ei näyttänyt pohjaan. Se näki, mutta se ei näyttänyt ihan pohjaan asti.
Eli veneen keulassa pohjassa menevät kalat hävis. Sitten mä käänsin tätä aavistuksen eteenpäin, niin loiskahdukset näkyy, ne näkyy vähän pienempänä, mutta näkyy, ja sitten tuli näkyvää myös se veneen etuosa myös siitä maasta, tai niin kuin pohjasta. Jes, semmoset kiinnikkeet tällä kertaa. Katsotaan seuraavalla kalareissulla, miten tämä asetus ja asetelma pelittää. Ja sit koska mä oon niin pirun laiska, irrottelee ja virittelee mitään ylimääräistä, niin mulla on tässä soutuveneessä täällä alapuolella on tää putkeen kiinnitettävä läpipultilla oleva vanha teline. Siihen tulee Active Target eteenpäin. Ja sitten laitoin tähän just uuden tähän putken yläpäähän, niin Scout Modea varten. Ja näihin on tosiaan tulostettu kaikki nämä hammastukset sun muut, että anturi pysyy varmasti siinä asiallisesti. Yes.